vaan hyvät katsojat ja kuuntelijat ja tervetuloa mukaan opiskelemaan ekologiaa. Mä kerron tänään teille saariteoria-nimisestä ekologian osa-alueesta. Ja saariteoria on keskeinen, kun ajatellaan modernin ekologian maailmankuvaa. Ja jotta tämä keskeisyys tulisi hyvin ymmärretyksi, niin mä aivan ensimmäiseksi selvitän pari peruskäsitettä. Ajatellaanpa, että tässä olisi karttalehti. Suurin osa maailman eliölajeista on ympäristövaatimuksiltaan kohtalaisen tiukkoja. Ne ei suinkaan esiinny laajoilla yhtenäisillä alueilla, vaan jokaisella lajilla on omat tarkat ympäristövaatimuksensa. Ja karttalehdellä voi olla, että esimerkiksi vaikkapa valkoselkätikalle sopivia valoisia vanhoja rantakoivikoita ja haapametsiä esiintyisi esimerkiksi tämmöisillä saarikemaisilla laikuilla. Voidaan tarkastella minkä tahansa lajin kohtaloita sillä tavalla, että me tutkitaan sitä vain jonkun yksittäisen tällaisen elinympäristösaarekkeen alueella. Tällaisia yksittäisiä populaatioita, suomeksi populaatio voitaisiin lausua vaikkapa muodossa porukka, niin näitä kutsutaan paikallispopulaatioiksi. Tuossa esimerkiksi voisi olla yksi valkoselkätikan paikallispopulaatio. Täällä voisi olla vaikka joku toinen paikallispopulaatio. Tällaiset paikallispopulaatiot on kuitenkin varsin lyhytikäisiä. Koska ne on tällaisia rajattuja pieniä alueita, missä tämä laji esiintyy, siellä on yksilömäärät väkisinkin aika pieniä. Ja silloin on melkoinen todennäköisyys, että tämmöinen paikallispopulaatio syystä tai toisesta katoaa. Toisin sanoen sinne iskee paikallinen sukupuutto. Tämmöisen katoamisen syynä voi olla yksinkertaisesti vaikkapa ravinnon loppuminen. Voi olla, että sinne tulee joku vaarallinen tauti. Kanahaukka saattaa asettua sinne. Metsäpalo voi pyyhkäistä jonkun tällaisen yksittäisen saarekkeen. Erinäiset satunnaistekijät. Pahimmillaan se, että avaruudesta tippuu kirjoituspöytä päähän, niin kuin kävi dinosauruksille 65 miljoonaa vuotta sitten. Kaikki tällaiset asiat voi tuota paikallispopulaatioita. No kun valkoselkätikalle sopivia ympäristölaikkuja tälläkin karttalehdellä nyt on siellä täällä, niin sen lajin säilyminen tuollaisessa laajemmassa merkityksessä riippuu siitä, pystyykö se valtaamaan uusia itselleen sopivia elinympäristölaikkuja vähintään siinä tahdissa, kuin mitä tällaiset erilaisista satunnaistekijöistä johtuvat paikalliset sukupuutot täällä tapahtuu. Näin ollen loppujen lopuksi on hirveän vaikeata sanoa, millä yksittäisellä saarekkeella valkoselkätikka täällä milloinkin asustaa. Mutta me voidaan hienosti sanottuna metapopulaatiotasolla olla jossakin määrin turvallisella mielin ja olettaa, että kyllä se näistä saarekkeista aina jollakin esiintyy. Ja näin ollen tämän paikallispopulaatio-sanan rinnalla ekologiassa hyvin usein puhutaankin tällaisesta paikallispopulaatioiden joukoista. Ja paikallispopulaatioiden joukko on käsitteenä tällainen kuin metapopulaatio. Silloin kun halutaan suojella jotakin lajia, niin sen suojelun kannalta paljon tärkeämpää kuin yksittäisten paikallispopulaatioiden hengissä pitämisen varmistaminen on varmistaa, että niillä paikallispopulaatioilla on mahdollisuus siirtyä uusiin elinympäristölaikkuihin. Ja näin tämmöinen metapopulaatiotason tarkastelutapa on huomattavan paljon tehokkaampi ja järkevämpi. Mä kuvaan itseäni tässä Sotungin lukion biologian luokassa ja meillä täällä koulun ulkopuolella melkein tuossa piha-alueella on aika iso tuollainen hevostalli. Ja siellä hevostallin päädyssä todennäköisesti on melkoisen valtava hevosenlanta kasa, jossa voidaan ajatella asustavan esimerkiksi vaikkapa lantakuoriaisia. No, jos ajatellaan sellaista tilannetta, että täältä
valtavasta lantakasasta harhautuu tuonne ympäröivälle vihreälle niitylle joku lantakuoriaispoloinen. Niin se lantakuoriaispoloisen näkökulmasta toi meille ihmisille varsin kaunis ja virkistyksellisesti mukava niitty näyttäytyy itse asiassa elinkelvottomana aavikkona. Sellaiset ainoat keitaat, tai voisiko sanoa skeitaat, joissa tämä lantakuoriainen pärjää, ovat nyt sitten tuolla niityllä laiduntavien hevosten ulostekasoja. Ja jos ajatellaan, että tuolla niityllä on kaksi erikokoista ulostekasaa, on tämmöinen iso kasa ja sitten on tuollainen pikku kasa, niin on todennäköisempää, että tällainen lantakuoriainen osuu tuollaiselle isolle kasalle, kuin että se osuisi tällaiselle pienelle kasalle. Vastaavasti voidaan ajatella, että täällä olisi kaksi samankokoista lantakasaa, vaikka tuollaisia keskikokoisia, joista toinen on hyvin lähellä tätä lähtöaluetta ja toinen olisi täällä hyvin kaukana niityllä. Jälleen tuollainen harhautuva lantakuoriainen todennäköisesti heikkokuntoisenakin niin pystyy lentämään tälle lähellä olevalle kasalle. Mutta sen sijaan voi olla, että täällä kaukana olevalle kasalle asti se ei jaksa lentää. Ja voi myöskin olla niin, että se ei löydä tätä kaukana olevaa kasaa, koska yksinkertaisesti tämä pinta-ala, minkä se joutuu täällä harhailemaan sen löytääkseen, on paljon suurempi kuin lähellä olevalle kasalle. Ja näin ollen on todennäköisempää, että lähikasa saa näitä uusia asukkaita noista iloisista lantakuoriaisista. No, nämä kaksi tällaista varsin arkipäiväistä oivallusta on hyvä niin kuin tiedostaa silloin, kun mietitään, että miten lajit metapopulaatiotasolla siirtyy saarekkeesta toiseen. Suuri lähikasa on se kaikkein paras todennäköisin paikka ja kaukana oleva pikkukasa sinne kaikkein epätodennäköisimmin löydetään. No, lantakuoriaisen näkökulmasta tämä talliseinustalla oleva valtava kakkakasa on ehtymätön tuollainen luonnon aarre. Sitä voi verrata vaikkapa ihmisten näkökulmasta niin ehkä tällaiseen mantereeseen. Ja nämä yksittäiset lantakasat niityllä ovat ikään kuin tuollainen saaristo, johon tämä laji sitten levittäytyy. Näin ollen siis ekologisessa mielessä saaristoja voi olla mitä moninaisimmat tällaiset ympäristötyypit, jotka esiintyy saarekkeina vaikkapa ihan kuivalla maa-alueella ja useimmiten nimenomaan niin. Esimerkiksi vaikka vanhan metsän saarekkeet on tällaisia, suot tyypillisesti voivat olla tällaisia, vaikkapa vesilinnuille niin yllättäen järvet ja lammet voivat toimia tämmöisinä saarekkeina. Ne ei pärjää missään muualla kuin vesiympäristössä. Tämä on tämmöinen sinänsä varsin mielenkiintoinen ja jännä tapa tarkastella ympäristöä. No, nykyisin ihmistoiminta maapallolla on johtanut siihen, että yhä useammat aiemmin laajoina yhtenäisinä alueina esiintyneet ympäristötyypit ovat pirstoutuneet ja niistä on muistona enää vain pieniä jäänteitä. Ja yhä useammilla lajeilla tilanne on nyt sitten sellainen, että ei ole todellakaan mitään tuommoista turvallista tyyssijaa, jota voisi verrata mantereeseen, vaan se on se lajin olemassaolo huomenna riippuvainen siitä, kykeneekö se tänään siirtymään jostakin asuttamastaan saarekkeesta taas uuteen saarekkeeseen. Vähintään siinä samassa taalissa, kun täällä sitten paikalliset sukupuutot iskee näille paikallispopulaatioille. No, nuo äskeiset oivallukset koskivat nyt sellaista ilmiötä, jota kutsutaan saavunnaksi. Miten laji saapuu uusille alueille? Ja sen vastanapana on sitten olemassa luonnonilmiö nimeltä hävintä. Hävintä on tapahtuma, joka kohtaa jokaista tällaista paikallispopulaatiota ennemmin tai myöhemmin. Ja se kohtaa itse asiassa kaikkia lajeja maapallonlaajuisesti ennemmin tai myöhemmin. Eli jokainen lajihan on yksilömäärältään äärellinen. Niitä on maailmassa tietty määrä yksilöitä. Ja jokainen äärellinen populaatio ennemmin tai myöhemmin niin joutuu niin huonon onnen uuriksi, että se katoaa maailmasta.
Ja näitä tämmöisiä aika uskomattomiakin katoamistarinoita on olemassa. Esimerkiksi Pohjois-Amerikan yleisin lintulaji muuttokyyky katosi sukupuuttoon. Muistaakseni 1800-luvun lopussa tai 1900-luvun alussa. Ja ei kovinkaan moni olisi voinut aavistaa, että tämmöinen hirveän yleinenkin laji voi kadota sukupuuttoon. Niin vaan kävi. No, tässä sukupuuton eli hävinnän osalta tulee vastaan sitten kaksi yksinkertaista helposti ymmärrettävää tosiasiaa. Jos meillä on tällaisia pieniä ympäristölaikkuja, niin niiden sukupuutonvaara on vastaavasti suuri, koska sinne mahtuu vain vähän yksilöitä. Ja mitä isompia ovat ne ympäristölaikut, joihin jokin paikallispopulaatio asettuu, niin sitä pienempi on sukupuutonvaara. Iso yksilömäärä todennäköisemmin selviää, ainakin jotkut niistä selviää niistä yksilöistä. Tämä on nyt sitten hävinnän niin kuin keskeinen tämmöinen kaava, yksinkertaisena kuvana. No nyt jos tarkastellaan vielä kerran tuollaista metapopulaatiotason dynamiikkaa, niin kuin tässä voisi vaikka hienosti sanoa. Mä vähän käännän kameraa. Niin saaristossa, joka voisi näyttää vaikka tältä, uuden lajin leviäminen tapahtuu aika metkalla tavalla. Ajatellaan, että nämä olisivat nyt esimerkiksi vaikkapa liito-oravalle sopivia ympäristölaikkuja, joilla vielä liito-orava ei esiintyisi. Nyt tänne saapuu liito-orava vaikkapa tuolle saarekkeelle ja alkaa levittäytyä tähän. Tämä on tämmöinen metapopulaatiotason ilmiö. Sen leviäminen täällä saaristossa on aluksi hidasta, koska näitä lähtöalueita on vain yksi. Se siirtyy todennäköisesti lähimpänä olevalle suurelle saarelle ja epätodennäköisemmin kaukana oleville pienille saarille. Mutta pikkuhiljaa täällä saaristossa alkaa näitä liito-oravia sitten palloilla. Ja kaikkein tehokkainta toi leviäminen on, kun näistä saarekkeista joka toinen on asutettu. Nimittäin silloin näitä lähtöalueita on paljon, mutta on edelleen myöskin vapaana olevia saapumisalueita. No sitä mukaan, kun tämä saaristo alkaa täyttyä, niin leviäminen tulee entistä vaikeammaksi. Jos joku yksilö yrittää saapua tollaiselle alueelle, niin siellä on rajamiehet, liito-oravien rajavartiosto käsi pystyssä, että seis, stop, turvatarkastus, me ollaan täällä, älkää tulla tänne. Ja niin, se sitten lopulta se leviäminen saavuttaa täyden nollan, kun jokainen saari täällä on asutettu. Samaisen asian voi sitten tuoda julki myöskin tämmöisessä koordinaatistossa, jossa X-akselilla on esimerkiksi aika, mutta toisaalta X-akselilla voidaan esittää myöskin tällaisen saariston saaret. Tuossa kohdassa on prosenttiluku 100, se tarkoittaa, että kaikki saarekkeet on asutettu. Ja tuossa puolivälissä nyt voisi olla sitten vaikka se, että joka toinen saareke, eli 50% saarekkeista olisi tossa. Tällä Y-akselilla voidaan esittää sekä saavunta että sitten hetken päästä myöskin hävintä. Ja katsotaanpa, minkälainen käyräesitys tästä tulee. Tuo liito-orava esimerkki metapopulaatiotasolla kertoi meille, että silloin kun saaristosta puolet on asutettu, niin sen asutusnopeuden eli tämän saavunnan arvo on kaikkein korkein. Ja kun saarekkeita on asutettu vasta vähän, niin tämä saavunta on pientä. Vastaavasti sitten kun saaristo alkaa täyttyä, niin silloin myöskin tämä saavunta alkaa pienetä. Ja näin tästä tulee tämmöinen puoli ympyrän muotoinen tai tämmöinen kaari tästä saavuntaa kuvaavasta käyrästä. Mä pistän tuohon vaikka näkyviin vielä, että se on saavunta.
No hävinnästä totesimme, että kun vaan otetaan riittävän paljon aikaa tuolta kellosta, niin jokainen äärellinen laji kuolee sukupuuttoon. Ja kun maapallo on rajattu äärellinen tila, niin kaikki lajit ennen pitkään kuolevat. Ja tämä paikallisen sukupuuton, tai oikeastaan tällaisen metapopulaatiotason sukupuuton todennäköisyys kasvaa sitä suuremmaksi, mitä enemmän aikaa otetaan. Ja tämä on tämmöinen lineaarinen käppyrä, mikä tähän sitten tulee. Eli hävintä kasvaa tasaisella nopeudella ajan kuluessa. Hävinnän vaara. Ja tästä me näemme nyt sellaisen asian, että tämä saavunta ja hävintä ovat jollakin tämmöisellä saarekkeiden määrällä yhtä suuria. Se meinaa sitä, että tähän muodostuu tämmöinen saavunnan ja hävinnän tasapaino. Jos oletetaan, että täällä hetkellisesti, niin vaikka tämmöinen liitoirava porukka onnistuisi asuttamaan esimerkiksi tommosen määrän saaria, niin silloin tämä hävintäkäyrä kohoaakin korkeammalle kuin tämä saavunta. Ja hyvin nopeasti tästä johtuen, niin tämä asutettujen saarten lukumäärä palautuu takaisin tuohon tasapainotilaan. Vastaavasti voidaan ajatella, että jossakin tilanteessa hetkellisesti näistä saarekkeista osa tyhjenisi. Ja silloin havaitaan, että täällä tämä hävinnän ja saavunnan välinen ero kasvaa hävinnän hyväksi. Toisin sanoen, jos täällä on jostakin syystä tyhjiä laikkuja enemmän kuin mitä tämä hävinnän ja saavunnan välinen tasapaino keskimäärin määrittelee, niin aika nopeasti se liito-orava jälleen pystyy asuttamaan ne vapautuneet saaret. Eli tämä on tämmöinen dynaaminen tasapaino, jossa tapahtuu pientä heiluntaa suuntaan ja toiseen, mutta nämä molemmat heilunnat pyrkii tasapainottumaan tämän hävinnän ja saavunnan yhteisvaikutuksen määräämälle tasolle. Ja tässä mielessä voidaan ajatella, että luonnossa on joissakin asioissa tämmöisiä tasapainotiloja. Vaikka ekologiassa niin kuin yksi semmoisia keskeisimpiä oivalluksia on ollut se, että luonnossa mitä ilmeisimmin ei ole mitään luonnon tasapainoa globaalimmin tai yleisemmin. Mutta me voidaan jotain tiettyjä tämmöisiä yksittäistäsmätapauksia osoittaa, jossa jokin tasapainon tapainen vallitsee. Ja tämä on yksi niin. No kun nyt ajatellaan sitä, että saavunta ja hävintä yhdessä määrittävät sen, kuinka monta prosenttia jonkun tämmöisen alueen ympäristölaikuista tietty laji pystyy asuttamaan, niin havaitaan, että jokaisella ajan hetkellä tuollaisessa metapopulaatiossa on aika iso osa saaria tyhjänä. Eli nämä ovat sellaisia saarekkeita, jotka kelpaisivat kyllä tässä tapauksessa esimerkiksi liito-oravalle. Mutta saavunnan ja hävinnän tasapaino aiheuttaa sen, että ne ovat. Tietty prosenttiosuus on tyhjänä. Se voisi tässä olla vaikka joku 30% niistä saarekkeista. Ja se tarkoittaa sitä, että jos meillä on tällainen metapopulaatio, niin me ei voida arvata, mitkä yksittäiset saarekkeet täällä ovat asutettuina, mutta me voidaan niin kuin tilastollisesti ajatella, että niistä tietty osuus on asutettu. Mutta se, että mikä yksittäinen saareke just tänään on asutettu, niin sitä me ei voida tietää. No kun ajatellaan sitten sitä, että ihminen suunnittelee maankäyttöä ja rakentelee esimerkiksi oikoratoja Lahteen tai uusia tämmöisiä asuntoalueita ympäristöönsä, niin silloin tehdään aina tällaisille suunnitelma-alueille niin sanottu ympäristövaikutusten arviointi. Ja se tarkoittaa sitä, että sinne lähetetään maastoon kavereita, jotka selvittää, että esiintyykö tällä alueella, minne vaikkapa oikorata on suunniteltu, jotakin uhanalaista lajia. Jos tällainen uhanalainen laji sieltä löytyy, niin siihen oikorataan joudutaan tekemään vähemmän mutkia, kaikenlaisia pieniä virityksiä. Linjaus joudutaan tekemään toisenlaiseksi.
Mutta mikäli niillä ympäristösaarekkeilla, joita tutkitaan, ei ole sitä liito-oravaa, niin ne voidaan silloin tuhota. Ja tämä aiheuttaa nyt sitten tässä meidän kuvassamme tämmöisen jatkotilanteen, jossa nämä tyhjät saarekkeet siis voidaan hävittää, ja sen hävittämisen jälkeen tämä alkuperäinen 100% sijoittuukin nyt sitten tuohon. Tuo sinisellä merkitty kohta on nyt kaikki saarekkeet. Ja se merkitsee sitä, että tässä pienentyneessä saaristossa tämän kyseisen lajin levittäytymistä saavuntaa kuvaava käppyrä madaltuu ja kapenee. Ja nyt taas hävinnän ja saavunnan tasapaino muodostuu uuteen paikkaan. Eli nyt tässä pienemmässä saaristossa, niin tyhjiä saarekkeita ovat nämä. Pannaan tuohon vaikka T, niin kuin tyhjät. Ja se laji siinä metapopulaatiossa, siinä saaristossa, niin asuttaakin vain tämmöisen määrän saarista. Ja kun nyt esimerkiksi 10 vuoden kuluttua taas tässä pienentyneessä saaristossa suunnitellaan uusia maankäytön tempauksia, niin sieltä voidaan jälleen tuhota ne saarekkeet, jotka silloin ovat tyhjiä, ja suojellaan ne saarekkeet, joilta sitä lajia silloin löytyy. Ja nyt tullaan sitten taas uuteen jatkotilanteeseen, jossa seuraava 100% on tuossa. Saavunnan ja hävinnän käppyrät käyttäytyvät näin. Tuonne muodostuu uusi tasapaino. Nämä saaret ovat nyt tyhjiä ja asutettuja ovat nämä. Ja näin muodollisesti täysin hyvällä omalla tunnolla lain kirjaimen mukaan toimien saadaan hienosti suojeltua mikä tahansa uhanalainen laji sukupuuttoon. Tämä on tämmöinen äärimmäisen tärkeä viisaus, jonka mä toivoisin, että kaikki te lukiolaiset voisitte jotenkin tajuta ja ottaa haltuunne sydämeen. Kun teistäkin jotkut sitten myöhemmin pääsevät maankäytön suunnittelun pariin vaikkapa työssään kunnan hallinnossa, kaavoitusvirastoissa, niin pitäkää nyt jotenkin mielessänne tämä. Jos halutaan suojella lajeja, niin meidän täytyy suojella tämmöisiä metapopulaatioita, suojella ympäristötyyppejä, eikä yksittäisiä lajeja. Tässä saariteorian perusteet todella pähkinän kuoressa.